Bioenergian yksi tuote on muun muassa tuhka, josta saadaan niin kuin korkealaatuisia tulevaisuuden rakennusmateriaaleja meidän teknologiaa hyödyntämään. Tuhkan jalostaminen saa vauhtia nyt, kun Suomessa käynnistettiin tämmöinen 3 vuoden Tekes-rahoitteinen projekti, jossa me ollaan ainoana PK-yrityksenä mukana siinä nimenomaan luodaan tämä teoreettinen ja kokeellinen pohja näille uusille tuotteille. Esimerkiksi sementtiä korvaavia kevytbetoniaineita tai tienrakennusaineita. Se on niin sanottu desintegraattori, joka tosiaan on suurnopeusjauhin. Saadaan mekaanisesti aktivoitua pintoja suurilla törmäyksillä. Eli syötetään aineeseen energiaa ja energia kulutetaan kemiallisiin ja fysikaalisiin muodonmuutoksiin. No me ollaan kokeiltu hyvin monipuolisesti eri materiaaleja, muun muassa puubiomassaa, kemiallista sellua, mekaanista sellua. Sitten tietysti ihan kaupunkijätteitä ollaan jauhettu biokaasun tuotantoa varten. No esimerkiksi tämä biohiili eli vaahdettu puu, sitä jauhamalla ja muovia yhdistämällä saadaan uuden tyyppisiä puumuovikomposiitteja, jotka on erittäin korkealaatuisia verrattuna nykyisiin vastaaviin tuotteisiin ja soveltuu muun muassa tämmöisiin kosteisiin tiloihin. Ei maailmassa ole rajattomasti raaka-aineita, meidän täytyy keksiä uusia lähteitä raaka-aineille. Ja meidän erikoisalueemmehan on tämä biomassan ja jätteiden esikäsittely, tietty vaihe tässä prosessissa ja siinä on aika vähän toimijoita tänä päivänä ja meillä on aika edistyksellistä tekniikkaa ja mä uskon, että me saadaan, kun onnistutaan, niin hyvä osuus tästä maailmanmarkkinoista. No Science Parkin yritys, Hautomo-yritys perustettaessa tarjosi tilat alkurahoituksen ja erityisesti sieltä on saanut erittäin hyvää sparrausta ja neuvontaa muun muassa tähän liiketoimintasuunnitelman tekemiseen ja erinäköisiin rahoitusratkaisuihin.